Moi! Mä olen psykologi Anna Luuman ja nyt mä puhun vähän teille positiivisesta ajattelusta ja itsensä psyykkaamisesta tai omaan mieleen vaikuttamisesta. Lähdetään taas aivoista. Aivojen perusjuttu on se, että jos me ajatellaan, miten aivot toimii tai miten ajatukset syntyy, niin jos me oikein nyt pelkistetään, niin periaatteessa kyse on hermosolujen välisistä tällaista synaptisista yhteyksistä. Eli kun me ollaan ajateltu jotakin asiaa, niin se vaatii ihan konkreettisesti, että jotenkin hermosolujen välille muodostuu yhteyksiä. Ja meidän aivot on hirveän plastiset. Nehän ennen syntymää tietysti kehittyy jo ihan hurjasti, mutta nehän kehittyy meillä läpi elämän. Ja aivojen juttu on se, että ne toimii lumihankiperiaatteella. Eli jos me yhden kerran ajatellaan jotain asiaa, me yhden kerran virkataan tai mitä tahansa, niin se on vähän niin kuin me yhden kerran kahlataan umpihangessa. Siihen ei synny näkyvää polkua. Mutta kun me ollaan hirveän monta kertaa kävelty tiettyä reittiä, niin siihen alkaa muodostua sellainen selkeä polku. Ja aivot toimii siis samalla periaatteella, että kun me ollaan tehty monta kertaa jotain tiettyä juttua tai ajateltu monta kertaa tietyllä tavalla, niin sinne alkaa muodostua tietty kaava. Että kun me tullaan johonkin valintatilanteeseen tai asia tulee jotenkin nopeasti vastaan, niin se meidän automaattinen kaava tavallaan tempaa meidät mukaansa. Tästä näkökulmasta se voi olla hieman myös hankala juttu, että on esitetty arvioita, että ihmisten ajatuksista 60–80% on negatiivisia. Tälle on syynsä, siis me olemme luontokappaleita ja tässä 10 000 tai 100 000 vuosien varrella me olemme nykyiseen pisteeseemme valmistuneet, mutta mä ajattelen, että ihmisen kehityksen kannalta on hirveän paljon tärkeämpää, tai meidän lajin henkijäämisen kannalta on tärkeämpää, että me tiedetään, että missä on kaikki uhat ja me viestitään niistä voimakkaasti ja värikkäällä kielellä muille ja se jättää meihin kovaa hermojäljen tai aivoihin sellaisen jäljen, että tonne ei kansi mennä tai tätä ei kansi tehdä. Se on tärkeämpää kuin se, että me tiedetään, missä on kirsikat kakun päällä. Se on vaan pikkasen jäänyt ehkä sillä tavalla yli, että mä luulen, että nykyihminen ei niin kuin, nykyarjessa ihan niin paljon tarvitse tätä negatiivista kalibrointia, mutta niin se vaan meissä on. Ihmisestä toki riippuvaista ja tämä on myös sellainen, mihin me voidaan siitä vaikuttaa, koska niin kuin sanottu, aivot kehittyy ihan sinne meidän loppuun asti. Myös tunnesanoista. Suurin osa on negatiivisia. Ihmiset käyttää arjessaan enemmän negatiivisia tunnesanoja. Se vaikuttaa enemmän, kun me kuullaan negatiivisia uutisia. Entisenä ekonomina, pääaineena markkinointi. Muistan, minulla ei paljon niistä opinnoista jäänyt käteen, kun psykalle vaihdoin, mutta yksi isoimpia juttuja oli se, että markkinoinnissa pelko vaikuttaa ihmiseen ihan valtavan paljon. Pelon alla ihmiset tekee päätöksiä ja liikkuu tavallaan nopeasti. Niin kun aivot on kalibroitunut kohti negatiivista. Ja tätä vasten sitten tämä positiivisten ajatusten merkitys jotenkin niin kuin ehkä korostuu. Mä ajattelen, että siitä on paljon tutkimusta, että miten meidän terveydelle ja hyvinvoinnille on merkittävää se, että millaisia ne meidän normaali ajatuskaavat on. Jos nyt 80% ajatuksista on vaikka negatiivisia, on myös esitetty ajatus, että 95% meidän ajatuksista on kutakuinkin samoja kuin eilen. Että jos me jumitetaan koko ajan meidän omien negatiivisten kehien varassa, mihinkään voisi olla sellainen, mihin me niin kuin luontaisesti vähän alta skallellaan, niin sillä on terveydelle meille vaikutuksia, kun taas jos me pystytään suuntaamaan meidän ajatuksia kohti positiivisempaa, niin se vaikuttaa muun muassa meidän stressin säätelykykyyn, psyykkiseen terveyteen, ihan meidän vastustuskykyyn ja kehon immuunipuolustukseen, meidän fyysiseen hyvinvointiin, elinajan odotteeseen, koettuihin masennusoireisiin ja masennukseen sinänsä ja sydän- ja verisuonisairauksiin. Et sillä on suuria vaikutuksia meihin, että miten meidän ajatukset tavallaan, mihin suuntaan ne taipuu. Mitä sitten positiivinen ajattelu on? Niin mä ajattelen, että se on niin kuin aika paljon sitä, että me kiinnitetään tietoisesti huomio hyvään. Huomioiden ja muistaen se, että negatiivinen huutaa ikään kuin megafonilla ja sitten sillä positiivisella on niin kuin aivoissa sellainen vähän pienempi tötterä, mistä se tulee, että me joudutaan pikkasen ehkä enemmän tekemään töitä positiivisen kanssa, jolloin sen ajatuksen tietoinen suuntaaminen kohti hyvää on tärkeää. Sitten positiivinen ajattelu on sitä, että me nähdään hyvää toisessa.
Mutta se on myös yhtä lailla sitä, että me kiinnitetään huomiota meidän omiin vahvuuksiin. Jos mä kysyisin teiltä nyt, että laitakaa ranskalaisilla viivoilla 5 omaa niin kuin ikävintä piirrettä tai kehityskohdetta tai muuta, niin se tulisi ihmisiltä yleensä aika rutiininomaisesti, mutta te 5 päällimmäistä vahvuutta, niin tässä tullaankin jo siihen, että hups, että mä en ole niin tottunut ajattelemaan niitä. Ja sitten mä ajattelen, että positiivinen ajattelu tai meidän terveydelle hyvä ajattelu on myös sitä, että me hyväksytään se, että meidän kaikkien elämään kuuluu oma osansa kärsimystä ja vaikeuksia ja nyt siinä kontekstissa, missä te olette, niin myös stressiä. Stressi ei ole virhe, vaan se on oikeastaan jotain, minkä merkitys on se, että me saadaan myös enemmän kapasiteettia itsestämme käyttöön. Ja mä ajattelen, että stressi on aina myös merkki siitä, että mulla on jotain tärkeää mun elämässä. Että jos me mitä tahansa otetaan meidän elämään, mikä on meille tärkeää ja arvokasta ja merkityksellistä, niin mä ajattelen, että me otetaan samalla niin kuin avataan ovi stressille. Koska jos se on uhattuna jollain tavalla, niin mua rupeaa se huolettaa. Mutta aivoista siis aivoista on myös se, että sieltä ei voi poistaa mitään. Tai testi. Kokeillaanpas, miten hyvin aivot kuuntelee sanaa ei. Mä sanon teille, että seuraavan 10 sekunnin aikana, tai 5 sekuntia edes, älkää ajatelko ollenkaan sokerisia hillomunkkeja. Aika alkaa nyt. Noi. Veikkaan, että aika monella kävi sokerinen hillomunkki mielessä, että mitä enemmän me sanotaan ei, niin sitä enemmän se vahvistuu. Mutta aivojen toinen toimintaperiaate on se, että aivoihin voi lisätä vaikka mitä. Jos joku sanoo jonkun jutun, niin me ei pystytä olla ajattelematta. Esimerkiksi mä sanon teille vaikka, että Yhdysvaltain presidentti bikineissä. Ja se on vaan niin kuin pakko ajatella. Ja tämä on niin kuin mä ajattelen, että siinä lumihankiperiaatteessa hyvä, jos vielä muistatte sen, että mä en voi valita aina niitä polkuja, mitä mä kuljen, että mä en automaattisesti lähtisi tolle vaikka negatiiviselle polulle, mutta mä voin lisätä positiivisia polkuja niin paljon, että siihen syntyy semmoinen isompi tie. Tuossa on muutama harjoitus, mitä voi tehdä. Listaa illalla päivästä 3 hyvin arkista ja tavallista asiaa, joista voi tuntea kiitollisuutta. Koska me tiedetään onnellisuustutkimuksesta, että mitä enemmän ihmiset tavoittelee onnea, sitä kauempana onni on. Ajattelin, että miksi mä en ole onnellinen ja kaikki muut varmaan on. Mutta jos me tavoitellaan kiitollisuutta, niin se boostaa suoraan onnea. Eli hyvin arkisia, tänään satoi, mutta mulla oli sateenvarjo, oli ihan hyvä lounas, mikä tahansa. Muistinpa kerrankin ottaa hissankirjat mukaan. Sitten harjoitus 2. Listaa aamuisin 3 asiaa, joita sä ootat tältä päivältä. Koska tämä boostaa optimismia. Ja se auttaa myös vaikka torjuu masennusta. Eli me tietoisesti suunnataan huomioon niihin asioihin, mitä me halutaan jotenkin niin kuin enemmän. Ja sitten vielä 3. listaa iltaisin 3 asiaa, joissa sä oot onnistunut tänään. Koska se sitten vahvistaa meidän itsetuntoa. Ja niin kuin sanottu, meidän ajatus ei näissä helppo, se olisi mieluummin siellä ikävissä. Tähän vielä lopuksi. Nyt kun saitte kiinni ehkä tästä aivojen toimintaperiaatteesta ja siitä, että kieltäminen ei toimi, mutta lisääminen toimii, ja että miten me voidaan niin kuin boostata meidän omaa hyvinvointia ja miten me voidaan boostata meidän positiivisia ajatuksia yksinkertaisesti harjoittelemalla niitä tai lisäämällä niitä, niin mä haluan sanoa teille yhden sitaatin. Psykologian professori Sven Brinkmanilta, joka on tanskalainen psykologian professori. Sitaatti kuuluu näin. Jos ajattelet myönteisesti joka ikinen päivä, teet kovasti töitä, pyrit olemaan paras versio itsestäsi, ympäröit itsesi inspiroivilla ihmisillä, etkä ikinä luovuta, niin ei ole mitään rajoja sille, kuinka perusteellisesti voit palaa loppuun. Ja mä ajattelen, että täytyy olla myös, näihin ei voi saa suhtautua, kukaan ei saa suhtautua näihin niin, että tämä niinku pitäisi olla aina positiivinen ja aina hyvän tuulinen ja aina jotenkin hereillä ja valppaana päivän haasteisiin. Mä ajattelen, että se puhe, missä ihmiset yrittää olla parhaita versioita itsestään, pitää psykologit leivässä tulevat seuraavat 10 vuodet. Et mä ajattelen, että aika on aika julma siinä, että meidän pitäisi aina olla jotenkin jotenkin positiivisia ja ihania ja skarppia ja terästä. Mutta mä ajattelen, että ihan oman hyvinvoinnin vuoksi
kaikki, mitä me tehdään sellaista ikään kuin hyvää, mikä luo meissä hyvää ja meidän yhteisöihin hyvää, niin se on niin kuin rahan laittamista henkiseen pankkiin. Mutta siinäkään ei tarvitse olla täydellinen. Kiitos.